Hei, mie täällä. Täällä on nyt tämän Utulan kylän lentopalloottelu. Tää on täällä entisen koulun takana. Täällä on hyvin aktiivinen tää porukka. Sieltä tulee lisää sakkia ja tässä on tämmönen hyvä pelipaikka. Tää on varmaan entinen koulun urheilukenttä. Sieltä tulee vielä porukkaa lisää. Niin tällaista. Tää nyt on vähän hidas temposta. Siellä se. Hyvin pallo lentää. Oho. Kivaa. No niin, otetaan vähän ja päästit lisää vielä. Moi moi.